Päivää. Päivää. Niko Pesosen jääratapäivillä. Ei, me lähdetään Viroon. En tiedä, vähän kylmä saattais olla. Aurinkopaista. Tästä harva lähtee vielä ajamaan, mutta onneksi laivalla pääsee tosi lähelle lämpöisiä kelejä. No niin, meillä on meidän Espanjan reissu alkaa nyt tästä Hollannista. Laiva lähtee jo, mehän tiedä. Arriva! Muonsaaresta lähtee laiva Saksaan ja sieltä lähdetään Espanjaa talveksi. Ja käännän tän nyt ympäri, niin mä näen. Ja mä puhun. Tosiaan joo, Espanjassa ei ole talven lunta. Eli koko talven voi treenata ja viedään autot ja kaikki tarvikkeet sinne. Tästä ollaan ihan kivaa. Tervetuloa kauden viimeiseen ajojaksoon. Tänään käydään vielä vähän kurvailemassa tuolla Kaanaassa. Viimeiset renkaat, kun on niin hyvä ilma. Jotain yllätyksiä myös luvassa tässä jaksossa. Pysykää kanavalla. Olisiko jätkät one more time vielä? Onko? Olisiko mennä? Mennäänkö? Mennään vaan. Ei olla kuvaa myöhässä. Laiva lähtee. Taas myöhässä. Just selitin, että mihin mennään, mitä tehdään. Joo. Laivaa vuokkiin ja siitä Saksaa ja siitä Espanjaa ja vehkeytetään sinne. Ja joka toinen viikonloppu käydään reenaa, kun on pitkä viikonloppu. Torstaina iltalennolla Espanjaa ja perjantaina lauantaina ajelee ja sunnuntaina ottaa vähän lepiä ja lähtee Suomeen. Mitä on siellä? Mutta ilman rahoitustahan meitä tätä pystyt tehdään, niin siellä ei niin, eli sponsorit. Kiitokset Finnairille. Ja Koffille. On pitkiä matkoja. Oh. Joo. Eli kiitoksia yhteistyökumppaneille, ketkä mahdollistitte tämän matkan. Ja, ja kiitos kaikki teille seuraajille, ketkä olette tilannut kanavaa ja lisää tilaajia mahtuu sinne YouTube-kanavaan. Hei, otas tää. Ota koppi. Ai. Nyt on tapahtumaa paljon. Tämä on kuvattu suljetulla alueella. Ei ole. Joo. Niin, mihin me tää takki laitetaan? Voitko heittää tän tänne taakse? Ulokin on kuuma. Kylmyydestä. Sepi unohti shortsit kotiin, mut pitää ostaa sieltä. Eiköhän sitä saa rahalla, mitä ei mukaan. Jep. Naiset jäi kotiin, hetkonen. Otet vaan puhelimen ja lompakon. Niin. Kyllä mä käyn nyt tässä. Onks täällä käsittää? On tätä kun ei malta. Oho! Joku tööttäs jo! Oi! Tulla! Ja näin sulatetaan DSG-kytki. Näin. Paniikissa. Ei tässä on DSG-kytki. Tää on ohjelmoitu kytki. Tää öljy. Ei tää oo semmonen missä on kaksi levyä päällekkäin. Tai vinottain. Tää on nestekytki. Kertokaa kommenteissa, mikä kytki tässä on. Tää on nestekytki. Sä sanot sen ohjelmoiden, ei siellä ole semmoista normaali DSG. Tää on joku uusi malli vai? Ei, ja sitten ohjelmoit sitä. Kato, huomasitko? Vaihto neloselle. Niin, ei huudattanut. Eikö sattu? Paikan rakkautta parhaimmillaan. No, saa penkin lämmittimen päälle. Saavuttiin tänne kuvan kauniiseen Kaanaan moottoradalle. Pikkasen sää on epävakainen tuossa matkalla. Katsottiin, että aamupäivä tuossa on otettu kaikkein rennosti ja ei ole pidetty mitään kiirettä, niin matkalla sato vettä. Ja nyt tuossa ihmeteltiin matkalla, että päästäänkö jo kuivalla ollenkaan. Pilviä on taivaalla, mutta näyttää myös, että olisi kirkasta ja toivotaan, että niin pysyy kuivana. Eli tänään ajetaan Silvialla ja vähän testaillaan vielä kerran tänä vuonna. On se. Eilen vaan vähän suti, kun se meni kyytiin, niin se meni vähän vinoon sen sisään. Se ei oo mikään lämmin.
Kaveri on talvitakki ja pipo päällä. Näetään tää driftiä. Oppitunti. Tästä se make driftingona lähti. Kyllä. Tätä me tulimme harjoittelemaan. Kahdeksikon teko ykkösvaihtoehto. Kyllä me tästä vielä driftaja saadaan. Joo, hyvin se menee. Nyt teki kyllä hienon ympyrän. Kyllä tästä jatkasta kuullaan vielä. Meillä vaihto suuntaan, meni pääpyörään. Ihan tosta noin vaan vaihto suuntaan. Hyvin menee. Kyllä se aurinko rupee sieltä paistaa ja me paistetaan tää makkara. Mikä? Paistetaan makkara. Paistetaan makkara. Onks meidän rilli mukana? Rilli on. Jäi mun pemmari takakontti. Rilli on sepi takakontti. Mikä fiuis? Tulee vähän semmonen, että voi helvetti. Joo, mulla on ihan sama. Mua pelottaa itteekin ihan vitusti ajaa. Kun mä just Niko sanoin, että tuli taas Kuset tosi on. Epävarma olo itsestä, että onks tää laji sittenkään mulle. Älä nyt mietti. Ajama. Täytyy joutsasta aloittaa hei, sun ajamisen. Mun mielestä ralli on pelottavaa, tää ei oo mitään. Tää ei oo yhtään mitään verrattuna ralliin. Eihän se nyt jännittää. Kyllä se vaan jännittää. Me ei ajeta tuo sataa mäntyjen väleissä. Meillä on betonivallit, hiekat, kaikki tällaiset. Mä ajan ralliautua satasta mäntyä. Se sattuu aika paljon. Niin, mutta se on... Tässä on vaan silleen... Se on vähän... asia. Niin. Ei se oo paha. Ei se oo paha. Tossa mutkassa, että se menee perseen. Captain is on the board. Puhu päällisempää koko ajan. No puhu sä nyt. Nyt mä puhun ja nyt mä laitan auton käyntiin. Niin... Tänne kuuluu auton ääni sisälle. Niin, no tavallaan tapana käydä kyllä. Kyllä. Tämmösen ajalta on.
Joo. Joo, mennään vähän naatiskelemaan. Kohta vedetään käteen. Sit mennään, ei saa kiroilla. Ei jännitä yhtään, paitsi aika paljon. Kohta kolisi. Kohta käy jo kolisilta. Mähän tässä on mitään mistä jännittää. Unohin jo miten toi rata ajetaan. Kunhan nyt päästään ensin sinne radalle. Tää on varikko. Kyllä. Nythän meikäläinen näkee, että minkälaisia elämyksiä mä niinku myyn. Tossa se tekee semmoset töks. Tuo on justiin se toi puolenvaihto töks. Unohtu muuten se kamera, sun puolen kamera unohtu päälle. Laittaa päälle. Ah niin, se ulkokamera. Joo, laitetaan se päälle. No laitetaan kohta. Toi vois laittaa toi Tuomas. No Tuomas saa laittaa. Se laitto sen. No niin. Oliko aika rankka kytkinpommi? No joo, peruslähtö. Haatetaan liimalla kiinni tuohon, mut irtosa. En tiedä oliko vetari. Vähän tuntuu siltä. Sehän selvii kohta. Vai perä? Wintersia. Täällä mä oon perän tuppi. Kun sä ajat sit siihen. Mä oon perän pitäisi olla. Ensi vuonna sitten. Ensi vuonna heti uudestaan. Niin. Kyllä. Oliks mukavaa? Oli se joo. Harvi vaan, että vettä sopa ollut. Parhaimpana kelinen. Vähän kun just sä pääsit sinne vauhtiin. Pääsee nyt vähän niin tuttuun sitten. Niin, kuuluu laji. Mitä muuta tuttaa? Hyvin se on nyt kestänyt, harmi, että hajos nyt. Munasta renkaat pitää laittaa. On sillä ajettu. Kerroks sä niin Markus vähän ensi vuodesta? Mitä tulee tapahtumaan? Mitä tehdään ensi vuonna? Kerro vähän ensi vuodessa. Ajat kyllellä ja mä ajan tällä. Oikeastaan tiiä, että mä oon sen verran pihan vieläkin noista sarjoista, että mä meen ajaa sitä, mitä mä saan ajaa. Mä vaan meen ajaa. Mä meen ajaa ja pitää hauskaa. On se sitten Pro 2, mitä en mä... Mun menee ihan sekaisin, no eikä mua oikeastaan kiinnosta mikä luokka, se on ihan sama kunhan saa ajaa. Mä ajan siellä, missä saa ajaa. Sillä mennään. Mutta joo. Miltä se tuntui niin kuin autona ajaa, että mitä? No siis ihan kauhea. Mikä siitä niinku tekee kaikkea? Ohjaa. Mitähän mä sanoisin? Mitä siinä tapahtuu siinä ohjaukset? Niin. Se ei mene lukkoon, mutta se alkaa jotenkin hakkaa vastaan. Se on jotenkin, se on tosi, ohjaus on tosi tahdon. No. Se ei ole smoothie ohjata, se on sellainen tosi tahdon. Se on huono. Eli sille pitää varmaan talven aikana. Ei talven aikana, vaan keväällä. Sitten kun päästään ajaa ja säädetään, niin katsotaan mikä se ongelma on. Joo. Sitähän ei tiedä. Se voi olla, että saadat haritusta ihan muutaman asteen tuosta ja niin. Vika on poissa. Tai se voi, mä veikkaan, että se on vähän vaan markan vika.
Eli siis helposti minuuteissa korjattavissa, mutta kun ei tiedä mikä se on, vaikea korjata. Eli kausi laitetaan nyt pakettiin ja joo. Ensi vuonna sitten keväällä lähdetään aikaisin ajelemaan harjoitusajoja. Joo, se on vähän, että miten meni ekat ajot Silvioon. No, yksi pari renkaita. Se on hyvä, hyvä tapa aloittaa. Mutta sulla on omia ajatuksia, että mitä sä haluat muuttaa tuota autoa niin kuin oman työllinen. Onko sinulla siitä? No niin, eli mikä on homman nimi? Homman nimi on se, että minä ja Niko ja muutama muu ei hirveästi tykkää siitä S14 sen perästä. Sehän on ihan maku kysymys. Todettiin, että päivitetään se S15. Tässä kohtaa mä olisin jopa mieluummin katsojana tässä tilanteessa kuin täällä, koska silloin kun tää video tulee ulos, niin te olette varmaan nähnyt jo Instagramissa, millainen tästä tuli ja tää on valmis. Kun mä oon taas täällä sellaisessa tilanteessa, että tää ei ole todellakaan valmis. Tässä on myös ideana nyt ehkä näyttää se, että ei tää ole ihan niin helppoa, miltä saattaa vaikuttaa tai aina näyttää tai ihmiset ajatella, niin nyt näytetään mitä se sit vaatii, että sellainen onnistuu. Eli kyseessä on tää S14. Mistä pitää tehdä S15? Tosku joutuu vähän osia metsästä ja laskee budjettia ja kaikkea tollasta, mitä mikäkin tulee maksaa ja toimitusajat ja tällaiset, niin siinä sit sattumalta kysyin Määttälän Nikolta, että löytyykö takakonttia. 15 se, kaikki muut osat mä oon löytänyt, että sellaisen tarviisin ja se sanoi, että se onnistuu kyllä, mutta toimitusaika olisi ollut silleen, että se olisi ollut meille vähän liian myöhään meidän aikataululle. Tässä on tosiaan 2 viikkoa siis saada tää auto valmiiksi. Määttälä sanoi sitten, että no, osta toi koko takaosa. Mä sitten menin josti. Ja mä nyt näytän teille vähän, että mikä tässä on niin vaikeeta, mikä se ongelma on. Keep your head on tight, unknown brand in my knee, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now.